Veteen piirrettyä viivaa, tapaan usein seurata, kunnes saavun maailman laidalle ja alas kusen reunalta. Mukana kantele, se on tehty hauen leuasta, joka selällään lepäili sinilevää eväänä. Takana riivatut transsin vaipujat sampoineen, sekä aivopesulat saippua sarjoineen. Siellä kulma kuppilan kuninkaatkin uskoo tehdas viidakon lakeja. Ja maanantaisin metamorfoosio herra ja hidalko jälleen lakeja. Siellä pilvilinnotukset nousee alas rysähtääkseen. Siispä keskari pystys ennakkoon ja harppaan tyhjän päälle. Mut vie vittuun turva vaijeritten pyytänyt tukea. Mä tipahdan ennemmin kuin suostun oleen sätkynukkena.